Täältä astumme kaikki nyt yhdessä semmoiselle harmaalle vyöhykkeelle. Minä siirrän vastuun teille. Te saatte päättää, mitä tässä tämän illan aikana seuraavaksi tulee tapahtumaan. Mä muodostan semmoisen pienen yhden miehen jukeboksin, johon voitte syöttää semmoisia henkisiä kolikoita, toivoa multa kappaleita, mutta please, toivokaa mun tekemiä biisejä, koska silloin sillä toiveella on suurempi todennäköisyys toteutua. Mutta saa uudella kappaleita, ensimmäisiä huutoja otetaan vastaan. Elämä jatkuu! Okei, okay, elämä jatkuu ensinnäkin, se on mahdoton toive, mulla ei mitään muistikuvia siitä biisistä. Olen unohtanut sen. Mutta mä erotin seuraavia huutoja. Joku huus Milla, joku huus Ilves, ja se voitais joku kolmas biisi vielä. Muutossa! Onks Karhun elämää? Okei, okay. Siinä on seuraavat kolme biisiä. Milla, Ilves, Karhun elämää. Sen mies, se palkata toi on Jack Nicholson. Se pakaa alasti ja nukkuu ja mieti, kuka helvetti tuo on. Ei ainakaan se sano prinssi, se johon tulisesti rakastuun. Joten nousen vähin ääni, porras käydä päässä kun joudun. Otan tarvilasta pöydän, sieltä onko ovelle päin. Enkä todellakaan tunne minkälaista ylpeyttä itsestäin. Mut siis soittaa kertoakseen, miten kiva ois jos joskus kävisin. Mut se veisais vain sen saman virren, se on kuullut monta kertaa ennenkin. Joo, se menee näin. Milla ei sun täytyy muuttuu, sun elämää täs sulta puuttuu. Sä aina tartun niin kuin lyhimpää, se ei oo kauhe mihinkään. Sä et oo mitään tinkkäinä, sun täytyis tehdä jotain järkevää. Ja lapselliseen leikkiis lopettaa. Seinällä on taulu, vanha valokuva mustavalkoinen. Rannalla tuulisella nainen pitää ainoastaan kiinnilleen. On upottanut varpaat hiekkaan touhun ja pienen pojan katseleen. Poika löytänyt on sinun nuoren, sitä vakavana kuuntelee. Puhelimen ääni vetää arkein takaisin. Heitä toistien tämän, mihin viime yönä oikein katosin.